12. Mä tulin tuota Kallioa ja mä ajattelin tehdä täällä vähän hommia. Niin, tänään on keikka Suistossa Hämeenlinnassa. Ja siellä on... Pitää olla joskus 7 maissa. Pitää ajaa joskus 5 maissa. Hän Petri ja Joosin. Ja mennään sinne. Yksi mun työn osuuksista on laittaa julisteita. Tuossa teippirulla. Ja mulla on julisteita povarissa. No niin, nyt on hommat pakattuna Hämeenlinnan keikkaa varten. Siinä on keikkasalkkoja, kitarat ja mertsi. Muuta ei oikeastaan tarvikaan nyt tälle keikalle ottaa mukaan. Kello on 5:25 ja me lähdetään ihan just. Keikasta on ihan hyvät fiilikset. Vähän mietityttää, kun on vain orastava kurkkukipu. Sellainen vähän kipeä olo ehkä, vähän flunssainen. Sitten on nukkunut vähän liian vähän, mutta odotan keikkaa kuitenkin. Ja, mutta uskon, että siitä tulee ihan hyvä keikka ja hyvä kokemus muutenkin. No niin, saavutti Suistoklubille ja nyt on vuorossa roudausta. Täällä on ihmiset valmiina roudaukseen. Kama ei ole kauheasti. Keikkapaikkana näyttää ihan kivalta. Täältä näyttää tän illan paikka. Tosi tunnelmallinen paikka, en ole käynyt täällä aikaisempaa. Mitä mieltä Petri on? Ihan huipun näköinen mesta kyllä. Hyvä. Petri on... En mä sano enää mitään. Sellainen pieni jännitys, niin kuin aina keikka on päällä. Keikka on ohi. Ihan hyvä fiilis päällä. Oli kiva yleisö ja oli tosi sellainen olohuonemainen tunnelma. Nyt mä oon täällä Bäkkärillä. Mä tein just teostoilmoituksen. Se on asia, mitä mä pyrin tekemään mahdollisimman nopeasti, että se ei unohdu. Rento fiilis nyt. Tosi jotenkin etuoikeus niin tehdä tällaista. Ja mä oon tosi kiitollinen siitä, että mä saan tehdä tätä. Tosi hyvä fiilis päällä. Mä oon pakannut mun kamat ja pitää pakata auto ja sit lähdetään takaisin Helsingin. Nyt on Helsingissä. Kello on 4:10. Heitin just Petrin ja Joosen. Ihan hirveä nälkä, hirveä väsy. Fyysisesti olotila on ihan hirveä. Matka meni onneksi hyvin. Henkisesti tosi hyvä. Kiitollinen mieli tästä kaikesta. Et saa tehty oikeesti niinku ammatikseen tätä. Ja aivan sairaan hienoa. Ensi viikolla pääsee sellaiseen oikeaan kiertueen makuun, kun on niin monta keikkaa sit silleen perätystä. 10 päivän sisällä 6 keikkaa, niin se on tosi kiva. Kiva, että pääsee sellaiseen. Sitä odotan kyllä tosi paljon.